tänään jaettu työkalut, se kiihdytyskisaa. Mulle osui tämmönen valkoinen sähköauto ja niin osui tuolle Laurillekin, mutta hirveän paljon muuta yhteistä näillä ei ole. Tämä Audi on 390 kW tehoa, 4,1 sekkaa ilmoitettu 0-100 ja 106 000 euroa hintaa, painaa 2,3 tonnia. Toi Dacia edustaa vähän toista äärilaitaa sähköautosta. Joo, Dacia Spring. Älkää naurako, oikeasti mainio auto. Se ei vaan tehty tällaiseen kiihdytyskisaan. Eli 33 kW tehoa, valmistajalupaa 0-100 20 sekuntiin, muistaakseni 19,1 sekuntia on virallinen ilmoitus. Jossakin maassa tämän Dacian hinta hankintatuen kanssa on suunnilleen saman verran kuin tuon Audin hiilikuitukeräämisten jarrujen lisähinta. Näitä ei siis voi mitenkään verrata, mutta katsotaan, miten näiden suorituskyky eroaa. 3, 2, 1, käy! 100 on pitkä matka, noin 19 sekuntia luvataan, mutta kaupungissa tämä on varmaan aika näppärä. 80, Audi pysähty, 93, 96, 100, ja sitten pitää jarruttaa jo aika reippaasti, että kiitorata riittää. Semmonen oli suoritus Dacia Springille. Mainio auto kaupunkiin. Ei ehkä omimmillaan kiihdytysajoissa, mutta selvisi siitäkin.